pyydämme teitä vielä istumaan paikallanne turvavyö kiinnitettynä, kunnes turvavyön merkkivalo sammuu. Olette varovaisia avatessanne matkatavarahyllyjen lukko, ettei tavaroita putoa. Mobiililaitteiden käyttö normaalitilassa on nyt sallittu. Koko miehistö ja Tim Narto ovat eri viihtyneet tällä lennolla. Kiitos, tervetuloa uudelleen ja hyvää viikonloppua. Welcome to Helsinki. Please remain seated and keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been switched off. We ask you to open the overlockers carefully to prevent items from falling out. The use of mobile devices is now allowed in normal mode. Our crew and Finnair hopes that you have enjoyed this flight. Thank you, welcome again and have a nice weekend.